Kun kerta satuit rauttamaan sitä jääkaapiovää, niin viititkö saman tien loittia ainekset pöytälle semmoista kevyttä interkantinoittalla aamiesta varten? Meikäläisellä on aika tiukka päivä edessä ja energiaa tarvitaan. Mihin muuhun sinä energiaa tarvitset, kun siirtymiseen sängyltä olohuoneen sohvalle? Yöunilta päivän okosille. Kiitos vaan vaimo. Tollainen kannustava suhtautuminen rakastava olennon taholta, se saakin meikäläisessä justiin niinku adrenaliinit kohisemaan sillä lailla, että oikein joutuu pitättelemään ropassaan pursuavaa energiaa. Sinun kropassa ei pursua muu kuin maha. Herttile sentään, joku kello on 9. Koodi. Täällä päässä valmista. Mitä sanoit? Huomenta taas kaikki aamuvirkut maton syöjät. Hehehehe. Eikö sitä niin sanota, että aamuvirkku Lintonen se maton löytää? No, täällä taas langalla pelaa tämä tähtijurnalisti Chidi Junior ja aamukahvipöytälähetyksemme, jossa tällä kertaa tutustumme johtaja Turhapuron aamukahvipöytään. No mitä pellelyä tämä... Varo sanoja Sakkamolaa suorassa radiolähetyksessä. Ompas, täytyy sanoa, että ompas johtaja Turhapurun aamukahvipöytä tosi makeasti katettu. Ja ihan ensimmäisestä se silmään osuu tämä vastapaistettujen uunituoreiden sämpylöiden ruko. Jos voisi Tuuno taas parilla sanalla selittää. Kuten kuulitte, rouva Turhapuro, se siinä hymyilen tietusteli selvitystä mieheltään johonkin naisen aivoille hieman liian ylivoimaiseen kysymykseen. Pitää nyt suus supussa ennen kuin sulta jotain kysytään. Ja totta! Pöytän ihanin antimiin palatakseni täytyy todeta, että ilmeisen taiteellisella maulla valitut maisen posliinikupit sointuvat erinomaisesti milanolaiskristallisiin aamutuoren mehulaseihin. Viimeisen kerran, Uuno, selitystä tai niele kohta tuo mikrofoni. Anteeksi, hyvät kuulijani, tämä pieni tauko, mutta reporttieri tässä joutuu ihan mieleskelemään, kun näitä herkkuja katsellessa suu ihan vetti. On siinä nimittäin herkkupoikineen johtajan pöytällä. On katkarapuhöysteet, on 5-6 lajia leikkeleitä, on uppokeitetyt munat, on ehtaa tanskalaista tämmöistä pekonia just sopivan ruskeas käristettynä. Voi, hyvät kuulijat, on se sitten kamala harmi, ettei hajuratiota ole vielä keksitty. Ja kuin kirsikkana lökissä istuskeleksen talon ehtoinen emäntä hymyilen pöydän ääressä läpinäkyvässä silkkikimonossansa täydentäen näin johtaja Turhapuron aamuisen makunautinnan. Kyllä panee Uuno taas parastaa. Synnynnäinen toimittaja poika. Eikö olekin niin, että tällainen pikkuvaimon rakkautella valmistama aamukahvihetki on jo perinteinen aamunavaus johtaja Turhapuron komeassa kotissa? Ja nyt sanot kyllä. Nyt kyllä riittää Uuno. Somastipa pikkurova kiesi, kun johtaja Turhapuro yritti ojentaa hänelle jo kolmatta hillotäytemunkkia sokerikuorotuksella. Nyt kyllä riittää. Mutta johtajalle itselleen tuntuu maistuvan. Ai, siinä taisi mennä jo 4. paahtoleipä hanhemmaksella voiteltuna. Mutta kiireisen liikemiehen on aloitettava päivänsä huolella. Lounaaseen on vielä aikaa ja sitä ennen on tehtävä monia tärkeitä päätöksiä. Mutta nyt taitaa olla parasta, että jätämme johtajapariskunnan jatkamaan kotikasta aamupalansa ja siirrymme studioon. Pankaapas pojat soimaan joku sinfoniatyyppinen klassikko. Se tietämäni mukaan johtaja Turhapuron lempimusiikkia. Sä olit valtavan hyvä. Sulla on hyvä radioääni. Hitto, eihän meillä mitään klassista ole. Klassista? Pane soimaan se. Koodin kynttilät lämpöisin liekein. Kato, se on klassista. No on tää kans. Ensin mäkätetään ja käkätetään vuositolkulla, että meitän Uuno se ei saa mitään aikaiseksi. Ja sitten kun mä aloin luota uraan ratioon, niin ei edes uskota. Minä tunnen jo nämä metkut. Tämä on taas joku nerokas suunnitelma. Olla pari päivää laiskana uskottelemalla, että muka teet töitä, mutta ei mene läpi! Turhapuroilla! Hei, äiti! Mitä? Niinkö? Pyytän, ei väkivaltaa eikä rähinöintiä tapane. Lähetyksen pääni kuulee koko Suomen kansa, minkälainen eukko mulla oikeesti on. Se on nappulan alla nyt. Itse ratkaiset. Menemmekö eetterin oloissa merkeissä?